lähtöön liukka, Honkakangas vastaa Halme on lähtö, Kirsti Sieminen tulee VMP:llään tuossa keskellä, riittääkö sitten Pemarissa, taitaa riittää, koska tulee kahdeksi Honkakangas tärkeen, Halme jää tässä kohtaa kolmanneksi ja kahden kahdeksan tässä pitää sitten pystyä ajamaan ja lähtöön sitten tuolla välillä. Ajohommeleita. Petri Honkakangas vetää lekkaa, Tomi Nieminen, joka koki vähän kovia, nyt tulee sitten Honkakangas, joka ei haittaa, istuuko vaihe päästä, ja Nieminen kuittaa aiheeseen tärkeen. Honkakangas jää. Vaihe murhetta tuossa alkuvaraa lähdössä, koska mulle kauhean helposti Honkakangasta tehtiin nohti. Joo, no, mutta kyllä. Mä itse mietin, että kun päätinrat poistaa jotain muuta, koska se polttu niin pysähtyi ihan paikalleen. Täällä ei vaiheessa saanut päälle, niin mennä eteenpäin ja mennä kotiin pohjassa. Eteenpäin menee kuitenkin Tomi Nieminen, Lontaan Hämeen Nuuan Torosarin PMEllä. Tulee tästä keräilyerästä menossa nyt sitten tuonne väliajan. Tällä kertaa Halmeen kohtalot jää, kohtalot ja keräilyjen kautta sitten.